Otaskohan me se juontaja kohta tänne? Joo, ihan hetki. Moi! Moi Ville, tervetuloa! Kiitos! Kaikki valmiina uuteen kauteen? No kyllä! Ja meillä on hieno kausi edessä, kun mietitään, miten toi edellinen loppu. Siellä on hurjaa taistelupareja, nuoret painaa päälle, Leclerc, Verstappen, Red Bull ja Ferrari ahistaa Mersua. Kaikki on mahdollista. No kaikki on mahdollista ja mä uskon, että todella jännä kausi on tulossa. Ja tässä porukassa mitään muuta ei sovi odottaa. No ei. Eli tehdään Mervi niin päin, että mä hoidan tämän pään ja jatka sä edelleen siellä varikolla. Ihan huikea juttu, Ville, että saadaan sut myös mukaan tähän Formula 1-tiimiin ja hostaat siellä Pasilan päässä, niin meikäläinen saa pyörit täällä maailmalla. Kaudessa 2020 on tulossa varmastikin erittäin jännittävä, mahtava tiimi meillä kasassa. Tervetuloa lämpimästi mukaan, Ville. Kiitos, Mervi, ja voinhan mä luottaa siihen kuntiin, että te pidätte musta huolen. No ihan varmasti, ja mä lupaan sen, että jos Valtteri voittaa mestaruuden, niin sä hyppäät siihen Haavis Amandan suihkulähteeseen ja juhlit siellä koko illan. Kiitos, eli nyt voidaan hyvällä suulla sanoa, että edessä on kaikkien aikojen kausi.